kaksi asiaa ainakin, että saataisiin pallot kiinni ja heitettäisiin tarkemmin. Että se, että jos sä tossakin kakkoselle tulee pallo kärjestä, niin sen jälkeen seuraava ohiheitto ja kaverille ilmanen kakkostilanne ja kohta soi räpylältä kolmosrajasta, niin ei tällaisia pelejä voi voittaa. Et kaikki höpinät siitä, että on tavoitteet korkeat, mutta ne voidaan lopettaa, jos me ei saada palloa kiekko osata heittää. Niin kyllä tämä nyt niinku ihan perusasioista, että et onneksi tuolla on muutama pesiskoulussa töissä, niin voisin saman tehdä. Pesiskoulussa töissä. Viime lauantaina ei oikein mennyt putkeen, että Iira passitti siis meidät tänne pesiskouluun harjoittelee vähän perussuorituksia. Kyllä lauantain peli kulkee näiden reenien jälkeen. No niin, eiköhän mennä treenaamaan. Fokus olennaiseen! Mutta näpy pitää olla ruudussa! Oona, käden pitää olla enemmän suorassa! Suoritukset kunnossa. Kyllä nyt ollaan valmiina lauantaihin. Varokaa vaapurit.